Tätä sä tarvit, jos sä haluat naimisiin. Mies. Wow. Aika. Miten niin mies? Mä ainakaan. No et varmaan tarvii. Kato, siihen tarvitaan miestä. Ja ennen kaikkea sitä miehen luottokorttia. Kyllä sulla on vielä, Ismo, paljon opittavaa. Kyllä. Susta on riesaa aina vaan. Mutta mitäs mä nyt tämmöstä selitän sulle? Kenenkäs? Mun jos. Aha, mä selitän ensin. Paskapue. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Mitä? Kiivi. Voi Jeesus, tätä sun logiikkaa. Tää sanoo... Haista paska. Pupu. No tulihan se sieltä. Tän sä ainakin tiedät. No tänne voi mennä, jos ei halua nukkua veneen alla. Keittiö. Oikein. Tääkin on ihan helppo tää seuraava. Tulee taatusti parempi mieli. Jos joutuu tukalaan tilanteeseen. Ei. No varmaan ei, joo, mutta sellainen sinipukunen... Aika. Ettes yhtään häveä. No niinkin helppo kuin poliisi, mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ja hyvää päivän jatkoa. Mihin sä meet? Terapeutille. Taas. Ilta. Pannaanko rahaa poikimaan? Money change 150 peliä. Aion nimittäin viedä ystävän Pariisiin yllätysmatkalle. Ja Pariisihan on tunnetusti kaupunki. Laitetaan kaikki mustalle. Ja musta. Sehän on maahanmuuttaja. Väri. Eikä enää panoksia tossa. No niin. 17 musta. Eurolla. 200 tonnia. Mitä helvetti? Teillä noin palvelut ei pelaa. Täytyy käydä hakemassa poliisi. Ja sä lähdet.